Tervetuloa takaisin. Kuten huomaatte, vaihdoimme tässä toiselle kotimaiselle ja seuraava tunti vietetään ihan koti-suomen kielellä. Ja meitä tänään työllistää Jari Saarenpää. Hänellä on 20 vuoden kokemus monikulttuurisessa ympäristössä toimimisesta, johtamisesta, tilanteiden käsittelystä. Ja Jarin erityisenä kiinnostuksena on ollut jo pitkään sosiaalinen muutos ja miten johtamiskulttuurissa pitäisi huomioida ja käsitellä tunteita. Ja niitä me tänään todella pääsemme sitten työstämään. Jari, ole hyvä. Pistä järki ja tunteet töihin. Kiitos. Hyvä. Aloitellaan tämä juttu. Tosi kiva olla täällä. Olen ollut näissä tilaisuuksissa aikaisemminkin. Silloin aikanaan, kun Contribute järjesteli näitä, niin on ollut silloinkin mukana jo näissä puhumassa pehmeitä. Eli mun tausta on teollisuustalouden diplomi-insinööri Tampereelta. En edes kehtaa sanoa, kuinka monta vuotta siitä on. Joku voi päätellä parrasta, että kyllä siitä on jo jonkunmoinen vuosi. Mutta sitten loppujen lopuksi tajusin, kun olin tuolla kansainvälisissä tehtävissä, Nokia-matkapuhelimet oli ehkä mun se kaikista suurin oppikoulu, missä opin sitten, että mitä se monikulttuurinen johtaminen kansainvälisessä ympäristössä on. Niin siellä tuli semmoinen tajuaminen, että hetkinen, että se on ihan sama, vaikka tämä tilaustoimitusketju, logistiikka olisi se mun substanssiosaaminen, niin loppujen lopuksi kysymys on siitä, miten ne ihmiset saadaan innostua siitä tekemisestä. Ja näin yksinkertainen vastaus tähän on, että no vaikuta tunteisiin. Vaikuta tunteisiin. Ihan lyhyt pariminuuttinen keskustelu kaksikoissa, kolmikoissa. Miten sinä olet tällä hetkellä tähänastisessa työelämässä vaikuttanut toisten ihmisen tunteisiin? Aika tiukka avaus. Tämmöinen taputus tarkoittaa, että juuri kun se keskustelu oli oikein yltymässä hyvälle tasolle, valmentaja keskeyttää sen. Nyt mä en ole luennoimassa täällä, vaan mä yritän oivalluttaa teille. Mulla on ollut 9 vuotta käyntikortissa semmoinen termi kuin innostuksen oivalluttaja. Tosin 250 ekaa korttia tuli kirjoitusvirhe, innostuksen oivalluttuja. Ja koska se oli niin hauska kirjoitusvirhe, niin mä päätin jakaa ne kortit ja jäi niin kuin nimi ja naama mieleen paremmin. Mutta joka tapauksessa niin me ollaan tänään keskustelemassa siitä, että miksi ne tunteet on tärkeitä ja minkä tyyppisiä tunteita kannattaisi huomioida. Ja tässä on semmoinen pieni varoituksen sana, nämä toimii niin kotona kuin puutarhassa. eli kaikki se, mitä tänään saatte, oivallatte tästä asiasta, niin ne toimii ihan missä vaan vuorovaikutustilanteessa. Juuri ennen koronaa julkaisin hyvän ystäväni Pia-Kristiina Ruutin kanssa tämän kirjan, joka näkyy tuossa screenilläkin, eli Sudenpentujen käsikirja esimiehille. Ja vuorovaikutustaidot ja sosiaaliset tunteet työelämässä, eli se pyrkii niin kuin lyhyesti tämmöisessä hyvin ohkaisessa muodossa, joka on helppo heittää salkkuun junaan, niin pyrkii niin kuin tuomaan semmoisia käytännön konkreettisia asioita siihen, että mitä tunteita kannattaisi huomioon, mistä niin kuin kannattaisi olla tietoinen. Ja niin kuin sanoin, niin se oma tausta, joka tulee tosiaan sieltä, että insinöörinä tehnyt töitä 20 vuotta, niin mä tajusin jossain kohtaa, kun mä rupesin summaamaan sitä 20 vuoden uraa, että tosiaan nämä liittyy siihen, että jollakin konstilla on saanut ihmiset innostumaan tekemään töitä. Sehän on loppupeleissä kuitenkin se tärkeä juttu, mikä meidän pitäisi kaikkien saada aikaiseksi, ja niin kuin se hyvinvointi työssä lähtee siitä, että me innostutaan siellä olemisesta. Nyt mulla alkaa nyt 9. vuosi käytännössä, mä oon ollut valmentajana, ja sitten vielä tämmöinen juttu. Okei, tuossa vaan nopeasti, että minkä tyyppisissä yrityksissä on ollut puhumassa näistä asioista, valmentamassa näistä asioista. Nopeasti verkkokalvolle aika monenmoisissa. Mikäs näitä kaikkia yrityksiä niin kuin yhdistää? Kertokaa mulla joku nyt rohkeasti, että mikä näitä yrityksiä voisi yhdistää. Ihmiset, kyllä. Siellä on ihmisiä töissä. Mä oon sanonutkin aina, että robottiteollisuuteen mulla ei ole keinoja.
Mutta sitten mulla on keinoja, kun puhutaan ihmisten hyvinvoinnista ja siitä, että ihmiset alkaa niin kuin puhumaan tunteistaan ja kokee sitä hyvää oloa siellä. Ja tämä tietokirjailuhomma on nyt karannut ihan mopokäsistä. 4. kirjakin ilmestyy tuossa syksyllä ja nimenomaan löydä vahvuuspotentiaalisi, eli se, että mikä se ihmisen niin kuin, miten se ihminen saa niitä parhaita tuloksia aikaan ja miten hän alkaa voimaan itse hyvin siinä työyhteisössä. Ja sitten kun ajatellaan, että jokainen työyhteisön jäsen alkaa oivaltaa näitä asioita, niin lopputulos on paljon enemmän kuin niiden yksilöiden summa. Eli se lopputulos on niin kuin mielettömän paljon enemmän. Nyt me lähdetään sukeltamaan vähän sinne ihmisen tunnemaailmaan. Kaikki me ollaan törmätty jossain kohtaa tähän kuuluisaan nimen Abraham Maslow. 1940-luvulla jo kehittänyt niin kuin tämmöisiä motivaatio-tarvehierarkiteorioita, jota on sitten jatkokehitelty viimeisen 7-80 vuoden aikana tosi paljon. Mutta kaikki lähti, varmaan tämä pyramidi on kaikille tuttu, että siellä on tietyt perustarpeet pohjalla, mitä ihminen tarvii kokeakseen hyvää oloa. Että siellä on ihan lähtien tämmöistä niin kuin fysiologisista tarpeista, että sulla on katto pään päällä, sulla on lämpöä, sulla on ruokaa. Ne on niin kuin ihan niitä pohjimpia tarpeita, mitä ihmisellä on. Sitten kun lähdetään kohoamaan tonne ylöspäin, niin kuin huomaatte, niin siellä on tämmöisiä self-alkuisia sanoja, eli tietyllä tavalla se itsetunto, käsitys itsestä ja jopa sitten ihan pyramidin huipulla tässä tarvehierarkiassa on sitten tämä, että ihminen pääsee toteuttamaan itseensä. Ja mikään näistä, kun me mennään tuonne ylöspäin, niin ei voi toteutua, ellei me oteta sen ihmisen tunteita huomioon. Ja tämmöinen 5 asiaa löytyy nyt sitten niin kuin kansainvälisistä tutkimuksista. Mä oon aina sanonut, että mun diplomi-insinöörin tutkinto ei riitä sille tasolle, mitä nuo sosiaalipsykologit osaa näitä asioita. Sen takia mä vaan siteeraan mua viisaampia. Tässä on 5 erilaista tunnetta kautta tarvetta, jota ihmiset haluaa kokea. Ja tää on kuvana ihan tässä on kiva toi Salla, joka meille kuvitti näitä, niin hän on tehnyt tämmöisiä vähän sudenpentuhenkisiä kuvia tähän, mutta mä paan nyt, jotta me insinöörit osaamme lukea. En tiedä, onko täällä insinööriä minun lisäksi muita, jotta me osaamme lukea tätä. Sieltä muutama käsi nousi. 5 tunnetta. Kaikista pohjimmaisin tunne, tarve. Meillä on turvallisuuden tunne. Puhutaan jopa niin hienolla termillä kuin psykologinen turvallisuuden tunne. Se on tosi syvällinen tunne. Se on jotakin sellaista, että mä koen, että mä saan olla oma itseni, mut hyväksytään sellaisena kuin mä oon. Ja psykologisen turvallisuuden tunne, nämä on numeroitu sen takia, että nämä pitäisi toteutua suunnilleen tässä järjestyksessä. Eli jos se työntekijä ei koe turvallisuuden tunnetta, niin hän ei todennäköisesti pysty kokeen juurikaan noita muitakaan tunteita, tai ne muut tunteet ei auta siinä hyvinvoinnissa. Eli jos ajatellaan, että se lopputulos on kuitenkin se, että me tavoitellaan esihenkilö lähijohtamistoiminnassa sitä, että ihminen voisi voida hyvin siinä mun tiimissä. Hän antaisi niin kuin kaikkensa, hän voisi voida hyvin. Kun hän menee kotiin, hän voi vieläkin hyvin. Hän ei ole niin kuin hirveä stressi päällä siellä kotona, vaan hänellä on selvästi hyvä olo kokonaisvaltaisesti. Eli turvallisuuden tunne 1. Toisena tulee tämmöinen kuin arvostetuksi tulemisen tunne. Se, että mun työ on merkityksellistä, mä koen, että mua arvostetaan osana tätä työyhteisöä. Siihen liittyy osittain tuo 3, yhteenkuuluvuuden tunne, joka on taas semmoinen tunne, että jokaisella meillä ihmisellä on tarvetta kuulua johonkin yhteisöön. Tuolla on yhä vielä tänä päivänä Afrikassa ja Etelä-Amerikassa alkukantaisia heimoja, ja heillä kaikista semmoinen niin kuin julmin tapa rangaista sitä yhteisön jäsentä, joka on toiminut väärin, on sulkea hänet pois siitä yhteisöstä. Eli tämä yhteenkuuluvuuden tunne, tämä on niin voimakas, tämä on niin kuin jopa, voisi puhua biologisesta asiasta. Tämä on niin voimakas juttu, että ihminen haluaa kuulua johonkin.
Ja tämä oli muuten nyt, mä menen ihan pikkusen sivuraiteille käymään. Eli covidin aikana nyt suomalaiset tutkimustulokset osoittaa, me ollaan Suomessa todella huippututkimusta, Työterveyslaitoksen professori Jari Hakanen erityisesti mainitsen hänet, koska hän johtaa näitä projekteja, missä tutkitaan paljon niin kuin sitä työelämän, niin kuin miten ihmiset voi työelämässä ja merkityksellisyyden kokemuksia ja muita, niin erityisesti tämä yhteenkuuluvuuden tunne on nyt korona-aikana heikentynyt. Tiedättekö, mikä ikäryhmä on kokenut suurimman heikennyksen? Mitä arvelette? Kyllä, nuoriso, eli milleniaalit. Milleniaalit on kokenut sitä, että nyt ei ole yhteenkuuluvuuden tunnetta. Ja se on aika hurja tulos, jos ajatellaan. Nyt kesäkuussa julkaistaan seuraava tutkimustulos tästä samasta tutkimussarjasta. Odotan mielenkiinnolla, mitä ne tutkimustulokset sanoo. Mutta tämä yhteenkuuluvuuden tunne, tämä on niin voimakas biologinen tarve ihmisellä, että jos ei ole sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta, mulla on esimerkiksi omissa asiakkaissani sellaisia organisaatioita, joissa näin välttämättä covidin aikana nämä uudet työntekijät, uudet nuoret työntekijät ole tavanneet fyysisesti lainkaan niitä kollegoitaan. Teillä on varmaan jollakulla vähän samanlainen kokemus, että näinhän se meni. Niin se on aika raju niin kuin tämän yhteenkuuluvuuden tunteen heikentäminen. Ja se on taas niin kuin omiaan heikentämään sitä työhyvinvointia merkittävällä tavalla. 4. vaikuttamisen tunne. Jokaisella meistä on halu vaikuttaa jollakin tavalla osana sitä työyhteisöä. Et mä kokisin sitä merkityksellisyyttä, niin mulla pitäisi olla sellainen tunne siitä, että mä voin vaikuttaa johonkin asiaan tässä meidän firmassa. 5. tulee reiluuden tunne. Mä erityisesti, kun mä olen eteläpohjalainen, niin tämä on mulle niin kuin hyvin tärkeä tunne, että jos mua kohdellaan kaltoin, niin kyllä mä aika lailla sitten ärähdän siitä asiasta. Että en halua tulla kohdelluksi kaltoin, vaan haluan, että mua kohdellaan ihan sillä tavalla kuin ketä muutakin. Nyt taas ihan lyhyt keskustelu. Minä juon vähän vettä sillä aikaa. Keskustelkaa pienissä ryhmissä. Miten nämä resonoi? Tässä on 5 tärkeää tarvetta kautta tunnetta, mitkä pitäisi ottaa huomioon. Olkaa hyvät. Tämä on tämä valmentajan työn hyvä ja huono puoli. Että keskustelu on siellä tosi iloisena käynnissä, mutta joudun siitä huolimatta katkaisemaan sen. Mutta yleensä se kertoo mulle myös sitä, että aihe kiinnostaa, koska siellä on keskustelu käynnissä. Mä voisin käyttää myös semmoista Suomen kuulemma yleisintä sanontaa kuin no niin. Koomikko Ismo Leikola teki tästä muutama vuosi sitten sketsin, ja kun mä näin sen YouTubessa, niin mä lakkasin käyttämästä sitä. Siinä on ainakin 30 erilaista merkittä. No niin, katsokaa YouTubesta, jos haluatte. Mä oon ottanut tämän taputuksen käyttöön. Hei, nyt katsotaan muutamaa näistä. Meillä on kuitenkin vaan tässä semmoinen, nyt kun katson kelloa, 42 minuuttia lukee tuolla counterissa. Me emme tule käymään kaikkia näitä tunteita tänään juurta jaksain läpi, vaan mä ajattelisin, että otetaan nämä pari kaikista tärkeintä, eli turvallisuuden tunne, arvostetuksi tulemisen tunne, ehkä keritään katsoa vähän yhteenkuuluvuuden tunnettakin. Tämä esitys, en tiedä miten tämä tulee teille jakoon, mutta minun puolesta sen saa jakaa koko esityksen, toivottavasti hostit, siellä nousi peukku pystyyn, eli että tämä tulee johonkin sitten saataville kaikille, niin voitte sitten katsella sitä ihan omassa rauhassa. Tuossa taas nuoren taiteilijan kuvitusta siitä, mitä turvallisuuden tunteeseen liittyy. Mä paan kohta sen insinööridian tuohon myös, niin ei tarvitse niin kuin jännittää liikaa kenenkään. Siellä on ainakin tämmöisiä asioita kuin erilaisuuden ymmärtäminen. Kuinka moni on kuullut semmoisesta johtamiskonseptista kuin diversity, inclusion ja belonging? Puhutaan DIPistä. Kuinka moni on kuullut? Se on tällä hetkellä niin kuin ehkä sitä parasta, mitä akateeminen maailma ymmärtää. DIPpi, voit kirjoittaa itselle ylös. Diversity, inclusion, belonging. Niitä ei ole edes lähdetty kääntämään suomen kielelle vielä. Tämä on sen verran niin kuin uutta kamaa. Mutta siitä löytyy googlaamalla paljon. Nimenomaan tämä turvallisuuden tunne liittyy vahvasti siihen DIPpiin. Eli siellä DIPissä on se ajatus takana, että ymmärretään ihmisen erilaisuutta. Eli annetaan
jokaisen kukan kukkia, tokikin niissä puitteissa, mikä nyt on järkevää, että jos se kukka ei ollenkaan sovi tähän työyhteisöön, niin sille pitää löytää joku muu paikka kukkia. Mutta jos ajatellaan, että se on joku tämmöinen hieno perennäpenkki, se työyhteisö, niin eikö siellä ole aika monenlaisia kukkia siellä perennäpenkissä? Näin mä oon ainakin ymmärtänyt. Erilaisuuden ymmärtäminen, hyväksyminen, sen edistäminen on sitä diversityä. Sitten tuolla on tuommoinen kuin luottamus, ja luottamus lähtee itse asiassa siitä, että se ihminen alkaa kokemaan sitä, että hei, mä saan olla sellainen kuin mä haluan, tai minä olen luonnostaan. Tokikaan ei se oikeuta käyttäytymään huonosti ketään kohtaan, mutta että mulla on oikeus olla se, kuka mä oon. Se on ehkä tässä se kaikista tärkein pointti. Ja se liittyy tähän inclusion-termiin hirveän vahvasti, eli että ihmisellä on semmoinen olo, että mä saan olla tässä työyhteisössä oma itseni. Inclusion, mitenköhän se kääntyy suomeksi, koska kaikki suomennukset, mitä mä oon kuullut, inkluusio. Eli semmoinen, niin kuin, sanokaa joku mulle, mä aina kyselen vähän, että mikä on se mukaanotto. Joo, hyvä sana, joo, kyllä. Eli se, että sä saat olla siinä porukassa, sut hyväksytään siinä. Että se on niin uudissana Suomessakin vielä inclusion, inkluusio, että siitä ei ole ehkä niin kuin olemassa sellaista täsmällistä suomalaista sanaa. Paljon muutakin, mutta tähän liittyy myös palautteenanto. Nyt mä laitan sen insinööridian tähän. Anteeksi, kun mä käytän tämmöistä insinööriä, mutta mä tykkään tehdä itsestäni vähän pilaa samalla. Että insinööridia, jolloin on helpompi lukea tästä. Turvallisuuden tunteeseen liittyy ainakin tällaisia asioita. Johdonmukaisuus, eli integriteetti. Haluaako joku selittää mulle, mitä on integriteetti, johdonmukaisuus? Me ollaan nyt niin kuin esihenkilötyössä, lähijohtamisessa, että se esihenkilö on johdonmukainen. Mitä se voisi olla konkreettisen esimerkin kautta? Anna tulla. Sano mikä tekee, mitä sanoo. Kyllä, walk the talk, niin kuin sanotaan englanniksi. Eli se, mitä sä lupaat, sä toteutat. Ja tässä kohtaa mä käytän itse sellaista sanontaa, minkä mä opin tuolla logistiikkaympäristössä, että niin kuin under promise, over deliver. Eli lupaa vähän vähemmän, mitä aiot toimittaa. Koska silloin sä oot niin kuin varman päällä tässä johdonmukaisuudessa. Ja monesti niin kuin tulee sellainen ongelma, että varsinkin nuoret esimiehet syyllistyy semmoiseen ikään kuin ylioptimistisuuteen tai yltiöpäisiin lupauksiin. Täällä vähän nyökytellään päätä, että näin on. Eli luvataan vähän liikaa. No sitten mitä siitä seuraa? Kun et sä pysty toteuttamaan sitä, niin ei se sun tiimiläinen ole kauhean innoissaan enää kuuntelemassa sun seuraavia lupauksia. Eli sä niin kuin menetät sen luottamuksen toimimalla tietyllä tavalla itse typerästi, kuin että sä lupaisit vähän vähemmän, toimittaisit vähän enemmän. Mulla on esimerkkinä tapana, kun mä myyn omille asiakkaille mun työtäni, niin jos mä lupaan heille, että sä saat ensi viikon alussa multa esitysmateriaalin, vaikkapa jonkun konseptikuvauksen jostain, niin mä aina aikataulutan sen niin, että se varmuudella on päivää kahta aikaisemmin, kun se mun asiakas odottaa, että hän sen saa, mitä mä oon hänelle luvannut. Ihan pieniä juttuja, mutta liittyy luottamukseen, luottamuksen rakentamiseen. Ja niin kuin ne teistä, jotka tekee myyntityötä, tiedätte, että sä et sitä luottamusta saa takaisin, jos sä kerran sen mokaat siinä ennen kuin kaupat on syntynyt. Sun pitää olla tosi herkkä ja tarkka näissä asioissa. Mutta ihan sama juttu esihenkilötyössä. Aito kiinnostus. Tässä kohtaa mä oon sanonut aina, että meillä suomalaisilla, kun mä oon päässyt näkemään kansainvälistä kulttuuria siellä aikaisemmissa työtehtävissä, niin meillä on pitkä takamatka. Meillä on valitettavan pitkä takamatka. Eli kun me tehdään sitä esihenkilötyötä, niin me jotenkin niin kuin ajatellaan, että leikitellään, että sinä tulisit niin kuin tiimiläisenä minun työhuoneeseen ja mä tässä naputan jotakin tietokoneella, että sun kännykkäkin vähän auki ja sä alat kertoa mulle, niin mä jatkan tätä hommaa. Sitten mä vielä otan tuosta, nyt tulee puhelu, otan puhelunkin tuohon väliin. Eihän se ole aidosti kiinnostava, eli sinä koet, että minä en ole kiinnostunut sinusta. Jälleen kerran tosi pieniä juttuja, mutta näitä meidän pitäisi tajuta, kuinka merkittävä osa se on tätä, että ihminen kokee sitä luottamusta, sitä, että on turvallista tulla juttelemaan tuolle Jarille, kun se lopettaa sen naputtelun.
Se istahtaa siihen sun viereen ja alkaa kuuntelee. Mä käytän semmoista sanontaa, tämän voi sitten niinku pistää lautasen kokoisilla korvilla. Lautasen kokoisilla korvilla, että se tosissaan kuuntelee ihan kaiken sen, mitä se toinen ihminen sanoo. Sitten siellä on tämmöinen kuin erilaisuuden ymmärtäminen ja hyödyntäminen. Eli puhuttiin sitä perennapenkistä tuossa jo äsken. Että jokainen kukka on kaunis kukka siinä perennapenkissä. Ja pidetään huoli, että jokainen kukka pääsee kukkimaan siinä perennapenkissä. Se ei tarkoita sitä, että tosiaankaan, että saisi niinku toimia huonosti toisia kohtaan sen takia, että mä nyt vaan on tämmöinen. Mulla on tämmöinen temperamentti, että mä aina räjähdän ja ärsyyn toisista. Ei, se ei ole hyvää vuorovaikutusta, vaan se, että me ollaan erilaisia, me ajatellaan eri tavalla ja hyväksytään se. Sitten aivan järkyttävän tärkeä asia turvallisuuden tunteen kokemuksessa, positiivinen ja korjaava palaute. Kuinka moni omasta mielestään antaa riittävästi positiivista palautetta työyhteisössä? Nostakaapa kättä. Kauhean vähän nousee käsiä. Kauhean vähän nousee käsiä. Se on oikeasti, se on yksinkertaisin ja helpoin tapa saada organisaatiossa asioita tapahtuu. Tiedättekö, mikä on kaikista helpoin tapa antaa positiivinen palaute? Nosta peukku pystyyn. Sun ei tarvitse sanoa mitään. Nostat vaan peukun pystyyn. Että hei, nyt oli hyvä. Ja positiivinen palaute annetaan aina, kun sille on vähäkään pientä tarvetta. Eli se annetaan välittömästi. Se on niin kuin ikään kuin välitön reaktio johonkin positiiviseen. Eli sähän vahvistat sillä sitä, mitä se toinen ihminen on tehnyt. Jos hän on tehnyt jotakin positiivista, niin sä haluat nähdä lisää tällaista tapahtua. Se ei joku peukku vaan pystyy. Kokeilkaa, onko peukun nostaminen kuinka vaikea? Kyllä täällä osataan peukkua. Melkein kaikki osaa nostaa peukkua. Hyvä. Joo, eli helppo tapa. Joo, oliko sulla joku kommentti? Saa, anna palaa. Okei, eli ihan vaan semmoinen, että tämä toimii myös online-maailmassa. Eli mä oon coachannut tiimejä, joissa oli tämä iso haaste, että tuntui, ettei siellä mikään aiheuta mitään reaktiota, niin me lanseerattiin sitten se virtuaalinen peukku. Joo. Ja se oli tosi iso success. Joo. Mieti kuinka helppo tapa. Kyllä, juuri näin. Hyvä. Siellä mikrofoniin vielä takariviin. Nyt hosti joutuu juokseen täällä. Joo, musta taas on tuossa mielenkiintoinen pointti se, että mikä on, miten se persona ottaa minkäkin positiivisena palautteena eli ajatunut tilanteisiin, että jotain asiaa vaikka peukku. Se ei tarkoita mitään, se oli ihan geneerinen kaveriporukan tapa. Tai sitten että vaikka että Teams-viestinnässä nyt tai Slackissa, jossa sanot hyvin tehty, niin joku voi olla, että ei sekään meinaa positiivista palautetta. Tämmöistä, musta tuolla on tämmöinen vähän syvällisempi ongelma ehkä tässä asiassa, sit jos lähtee pohtimaan sitä oman kokemuksen mukaan. Joo, et sä missään tapauksessa on väärässä tässä. Tämä on juuri sitä erilaisuutta. Eli jos puhutaan taas hyvästä esihenkilötyöskentelystä, niin esihenkilö tunnistaa ne omat tiimiläiset, että kenelle toimii mikäkin. Et voi olla ihmisiä, jotka vaivaantuu siitä, että varsinkin jos sä niin kuin peukutat tai kehut muiden läsnä ollessa, voi tulla semmoinen vaivaantunut olo siitä, että mitä toi nyt, että onko sillä joku ketuhäntä kainalossa, kun se mua kehuu. Mutta muistakaa positiivisessa palautteessa aina aidosti, aina asiasta, ei mitään päälle liimattu. Kaikki päälle liimattu, varsinkin suomalaisessa työyhteisössä, niin ei toimi. Se ei vaan toimi. Siellä nousi taas kättä. Joo, Markku, tässä meillä Efficoden Slackissa on, 1000 emojia. Eli valitse sieltä. Ja välillä on kyllä aika jännittävää yrittää selvittää, että mitä ihmettä, mikä tunne tässä välittyy. Joo. Siinä on omat haasteet varmaan näissä emojeissa. Vielä hei tähän, ennen kuin mä päästän kohta teidät keskustelemaan ja pohtiin vähän tätä psykologista turvallisuuden tunnetta, niin tuo korjaava palaute. Moni kuvittelee, että osaa antaa korjaavaa palautetta, mutta valitettavan harva osaa sen niin,
että se ihminen aidosti alkaa muuttaa toimintaa. Meillä on ollut vuosia jostakin syystä Suomessa vallassa semmoinen ihmeellinen hampurilaismalli, palautteenanto, unohtakaa se kokonaan, epäterveellistä ruokaa. Se ei vaan toimi. Se on niin kuin osoitettu jo vuosia sitten, että se ihmisen mieli ei toimi niin, että jos sanat positiivista palautetta, sitten se jää odottaa, että kohta tulee jotain lunta tupaa. Ja sitten se vielä loppuu, heität jonkun, no oot se ihan hyvä jätkä. Niin ei se toimi. Että aina pitää erottaa positiivinen ja korjaava palaute ihan omiksi palautteenannon niin kuin hetkiksi. Ja korjaava palaute annetaan aina kahden kesken. Nyt meillä ei aika riitä siihen, että lähtisin valmentamaan teille korjaavasta palautteesta, mutta siihen löytyy erittäin tehokkaita menetelmiä. Se, mitä mä taas toivoisin, meillä on puoli tuntia aikaa jäljellä, mutta otettaisiin semmoinen ihan reilu 5-7 minuuttia. Tuossa on tärkeitä kysymyksiä, mitä te voisitte nyt niissä pienissä keskusteluryhmissä pohtia, että tämä asia syvenisi, koska jos ajatellaan, että mulla on tunti aikaa puhua tunteista, niin en mä voi tykittää teille kaikkia 5 ja sanoa, että hei tunnissa te opitte kaikki. Mä toivoisin, että opitte edes yhdestä asiasta aika paljon. Että mennään mieluummin niin, että katsotaan mitä tästä irtoaa ja sitten mennään seuraavaan, jos meidän aika riittää. Mutta täällä on tämmöisiä pohdintakysymyksiä, miten sä itse rakennat luottamusta toisen ihmisen kanssa. Niin sitten toisena, että miten sä osoitat sitä aitoa kiinnostusta. Miten sä teet sen, kun sä osoitat, että sä oot aidosti kiinnostunut? Mä annoin jo vinkin vähän lautasen kokoisista korvista. Uskallatko olla täysin oma itsesi työyhteisössä ja antaa myös toisille siihen tilaisuuden? Nimittäin mä näin paljon organisaatioita. Mulla on nyt ollut 9 vuoden aikana, kun mä oon ollut valmentaja, niin semmoinen alkaa kohta olla 100 täynnä organisaatioita, joita mä oon valmentanut, niin aika usein sellaiset ihmiset, jotka sanoo, että minä koen olevani kyllä ihan oma itseni, he eivät hyväksy muita. Eli he ikään kuin ottavat vallan siitä, että minä saan olla tällainen, mutta mun ei tarvitse hyväksyä muita. Ja se ei ole vielä erilaisuuden oikeaa ymmärtämistä. Se on jotain ihan muuta. Sitten vielä, osaatko antaa korjaavaa palautetta niin, että toinen ei mene puolustuskannalle? Eli se suurin moka, mitä me tehdään korjaavassa palautteessa, että kun 30 sekuntia sä oot antanut palautetta, niin toinen vetää kädet puuskaan. Te tiedätte, mitä se tarkoittaa. Ja alkaa loppua verenkierto tuolla päässä ja en ota enää vastaan yhtään mitään. Eli miten sä saat pidettyä sen toisen kädet auki niin, ettei ne mene puuskaa pitämättä hänestä kiinni. Niin. Keskustelkaa näistä 4 asiasta nyt 5 minuuttia, vaikka tämä on niin tärkeä aihe, että vähän syvennetään ja teille tulee oivalluksia. Olkaa hyvät. Se oli tasan 5 minuuttia. Saisinko yleisön mikrofonia sieltä juoksutettavaksi? Käydään kohta kohdalta. Kuka haluaisi kertoa jotakin keskustelusta, miten itse rakennat luottamusta toisen ihmisen kanssa? Kuka haluaisi kertoa jonkun hyvän tavan rakentaa luottamusta? Siellä on mikrofoni, lähtee liikkeelle. Opitaan toinen toisiltamme. Ei mullakaan ole kaikkia vastauksia. Mulla on pirun hyviä kysymyksiä, mutta ei mulla ole vastauksia kaikkiin niin. Kiitos. Vaan Risto Eficodelta. Mä koen, että mitä tässä sanottiinkin, että teen niin kuin sanot. Walk se on the talk. se on tosi tärkeää, mutta toinen on niin kuin, mikä tästä tuli Pekaltakin terminä, niin kuin aktiivinen kuuntelu. Aktiivinen kuuntelu. Lautasen kokoiset korvat. Mutta ei pelkästään se, vaan aktiivisen kuuntelu kuuluu myös se, että sitten vähän toistaa, että mitä mä nyt kuulin sinulta. Saanko mä antaa yhden hyvän vinkin tähän? Että kun sä kuuntelet niillä lautasen kokoisilla korvilla, niin pysäytä aina jossain kohtaa se henkilö, joka sulle kertoo, ja käytä sellaista termiä, hei kerro lisää. Eli niin kun sä osoitat sillä sen mielenkiinnon, hirveän simppeli tapa osoittaa, että sä oot kuunnellut nytte, mutta sä haluaisit kuulla vielä jotain lisää. Kerro lisää. Hirveän yksinkertaiset sanat pitäisi jokaisen insinöörin suuhun sopia. Just näin, ja sitten ylipäätään niin kuin olemalla itse läsnä. Kyllä. Ei muuta. Kyllä, hei, oikein paljon kiitoksia. Miten osoitat aitoa kiinnostusta toiseen? Kuka haluaisi kertoa jotain vinkkejä muille? Kaikki toki haluaa, nyt ole hyvä sinä siinä. Meidän asiasta ehditty. Sari, ole hyvä. Sari Vismalta, hei kaikille. Joo. Meidän toimitusjohtaja pitää ihmisille, jotka aloittaa firmassa, niin kuin, kaikille niin tällaista perehdytystä. Ja hän sitten sanoo, että meidän yrityksessä pyritään siihen, että ei pyritä kohtelemaan kaikkia niin kuin minä haluaisin itseäni kohdeltavan, vaan pyritään kohtelemaan kaikkia niin kuin he haluavat heitä kohdeltavan. Onpa upea ajatus.
Kerrassaan upea ajatus. Hienoa. Kiitos Sari. Uskallatko olla täysin oma itsesi työyhteisössä ja antaa myös muille siihen tilaisuuden? Kertokaa joku kokemusta. Tämä on vähän nyt jo, mennään aika henkilökohtaiselle tontille, mutta mä voin kertoa nyt sitten omakohtaisesti, kun ei kerran tullut yleisöstä mitään. Meillä on pieni yritys tämä, missä itse toimin toimitusjohtajana ja meillä esimerkiksi meidän päävalmentaja, joka valmentaa meille lisenssivalmentajia tällä luontoiset taipumukset brändillä. 200 lisenssivalmentajaa on 7 vuoden aikana valmennettu, niin me ollaan hyvin erilaisia tyyppejä tämän päävalmentajan kanssa. Head coach, kuten häntä nimitän. Ja me ollaan sovittu selkeästi, että hei, että kun me tunnistetaan, että me ollaan erilaisia, niin hyödynnetään niitä meidän omia vahvuuksiamme. Ei mennä häröileen sen toisen tontille, koska se toinen on paljon parempi siinä, mitä se tekee. Et mulla on enemmän sitä ulkoista viestintää meidän yrityksessä. Hän taas pitää huolen sitten meidän valmentajista ja hän on semmoinen, joka sitten pitää huolen myös sen jälkeen, kun he on pätevöitynyt valmentajiksi. Se ei lopu siihen valmennustilaisuuteen, vaan pitää sitten huolta. Eli tämmöinen, mä tässä kohtaa aina kehotan, että mieti, mikä on se sun vahvuuspotentiaali. Missä sä saat, nyt tulee muuten tosi tärkeä lause, minimienergialla maksimituloksia. Eikö se olisi tosi kiva, kun työpäivän jälkeen olisi vielä aika paljon virtaa akussa? Ei tarvitsisi niinku kaikkea jättää sinne työmaalle. Mä opin tämän sloganin Esa Saariselta. Kaikki tietää Esa Saarisen. Mä oon joskus 2000-luvun alussa ollut Esa Saarisen jossain luennolla Nokia-aikakaudella. Ja sitten kun meitä oli siinä porukkaa ja mä kerroin sitten, että mä oon niin kuin Tapparan mies Tampereelta, hyvä Tappara, niin hän sanoi mulle vaan, että Jari, sä voisit ajatella tätä työssä käymistä sellaisena niin kuin jääkiekko-otteluna, että pelaa 2 erää siellä töissä. Käytä se energia niin, että sulla 2 erää riittää siihen työhön. Sitten se 3. ja ratkaiseva erä, mikä kuitenkin ratkaisee sen pelin, se energia säästetään kotiin. Ja silloin mä lähdin pohtiin tätä, että no millä mä saan riittää 2 erän energiat töihin ja 3. kotiin. Ja silloin mä aloin ymmärtää tätä vahvuuspotentiaalikäsitystä. Eli tee sitä, missä sä voit minimienergialla saavuttaa maksimituloksia, koska se on yksinomaan ja vain järkevää. Yes. Hei, viimeinen kysymys. Osaatko antaa korjaavaa palautetta niin, että toinen ei mene puolustuskannalle? Nyt joku saa niin kuin kehua itseänsä ihan tosissaan. Toivon, että sieltä nousi käsi. Jes, en voidakaan aloittaa itseni tunnustuksella, että todellakaan ei tullut niin paljon tätä tehtyä kuin pitäisi. Kynnys on välillä hirveän korkea, mutta ehkä se, mikä on niin kuin osoittautunut aina toimivaksi on se, että lähdetään liikkeelle aina havainnoista ja siitä, että mitä on tapahtunut, eikä siitä, että tavallaan niistä niin kuin tunteista, että niihin päästään myöhemmin, mutta lähdetään tavallaan purkamaan sitä niistä ja tavallaan niistä yhteisistä havainnoista, että hei, mä oon havainnut tämmöistä, oot sä havainnut myös? Joo, mä annan time-outin. Kuunnelkaa, nyt on viisaita sanoja. Jatka. Niin, ja sitten tavallaan sitä kautta lähtee, että okei, minkälaisia, että kun mä havaitsen tämmöisen asian, niin mussa herää tällainen tunne. Kyllä. Ja sitten tavallaan sitä kautta rakentamaan sitä, että hei, että voitaisiko me tehdä jotakin. Ja sitten usein se lopputulos voi olla, että meillä sekä tiimitasolla että yksilötasolla voi olla tämmöinen niin kuin pain trigger resolve, että kun näin tapahtuu, niin siitä aiheutuu tämmöinen kipu, ja sitten meillä on tämmöisen sitten joku tapa, jolla me voidaan vähentää sitä kipua sitten, mikä siitä tilanteesta Kyllä. syntyy. Mikä sun nimi on? Johannes. Johannes, annetaanpa aplodit. Sä voisit ihan hyvin tulla tänne kertoon korjaavasta palautteesta enemmänkin. Nimittäin korjaavan palautteen se yksi perusidea on se, että faktat faktoina. Eli nostetaan kissa pöydälle ilman mitään sellaista tunnesävytteisyyttä tai sellaista, että musta tuntui nyt pahalta, kun sä sanoit noin. Ei, vaan se, että jos on tapahtunut jotain sellaista, mitä haluttaisiin muuttaa, että se toiminta pitäisi jollakin tavalla muuttua, konkreettisesti kissa pöydälle, faktat faktoina. Ja sitten tehdään se niin sanottu itsearviointikysymys, että miten sä nyt itse koet tämän tilanteen, kun se näyttää tältä. Vaikka että mä olisin ollut Johanneksen kyydissä autossa, mentiin 3. liikennevalot, mentiin niin kuin vanhoilla, niin 2 ollaan siinä autossa, että siellä ei saa olla enempää. Sitten joku koira voi olla mukana, mutta ei muuta. Eli niin kuin pointtina, että mä saattaisin sanoa siinä, että huomasitko Johannes, että nyt ajettiin 3. liikennevalot jo vanhoilla. Sitten zip, eli turpa kiinni. Sitten mä katson, miten hän reagoi.
Jos hän on yhtään havainnoinut tilanteita, hän saattaa tehdä itsearviointina sen vastauksen, no kato, niin mentiinkin. Niin sitten mä saatan kysyä, että miten voitaisiin jatkossa toimia. Ihan niin kuin, vähän niin kuin vitsiksikin voisin vääntää, mutta vakava asia sinällään, koska sehän on liikenneturvallisuuden vaarantamista. Niin. Mutta se, että fakta pöytää, ei tunteita. Ja meillä on vähän sellainen vika tässä meillä suomalaisilla erityisesti. Teillä mä puhun, kun mä oon nähnyt niin monta kansallisuutta. Että me mennään tunteisiin niin helposti palautteenannos, vaikka muuten me ei puhuta tunteista. Mutta sitten kun potuttaa toisen käytös, sitten me mennäänkin yhtäkkiä tunnekärki edellä. Se ei ole hyvä. Sä et saa aikaiseksi. Ne tunteet, niin kuin Johannes viisasti sanoi, ne tulee sitten myöhemmin keskusteluun mukaan. On ihan ok sanoa, että miksi se asia susta tuntui huonolta. Mutta ei sillä läväytetä sitä keskustelua alkuun. Erittäin tärkeitä hommia. Todella, todella tärkeitä. Nyt mä arvelisin, meillä on 15 minuuttia aikaa, -5 minuuttia. Mä ymmärsin, että tässä lopussa oli tarkoitus vielä ottaa pieni keskustelu, eli 10 minuuttia. Niin otetaan tämä toinen teema vielä sillä tavalla nopeahkosti. Arvostuksen tunne. Täällä on ainakin niin kuin tämmöisiä asioita kuin, että voi kun joku kuuntelisi mua, missä mä oon hyvä, ja sitten tämmöisiä kuin osallistamista. Ja sitten toi on niin mä rakastan tota haarniskanarikkaa. Pannaan se insinööridiatoon. Eli, mikä lähtee arvostetuksi tulemisen tunteesta, se osallistaminen on yksi tosi tärkeä juttu. Eli sut otetaan mukaan riittävän varhain mihinkä tahansa asia, mikä sitten loppupeleissä koskettaa sua myöhemmin. Eli osallistaminen. Se on eri asia kuin osallistuminen. Se on osallistamista. Se on nimenomaan esihenkilötyötä, että otetaan porukka mukaan miettiä erilaisia niin kuin asioita mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Ja tässä on semmoinen mielenkiintoinen ilmiö. Riittää, että se henkilö on saanut kertoa jotakin omaa mielipidettä. Ei sen tarvitse johtaa yhtään mihinkään. Mutta kun ihminen on saanut kertoa sen mielipiteensä, hän on tullut kuulluksi siinä asiassa. Se helpottaa jo sen asian omaksumista sitten myöhemmin. Toinen on osaamisen tunnistaminen. Tämä on semmoinen, missä meillä on valtavia puutteita organisaatioissa, kun tätä työkseni teen näitä hommia, että me ei riittävästi ymmärretä, ja tämä tulee niin vahvasti siinä DIPP-konseptista, Diversity, Inclusion, Belonging, eli tämä on sitä DIPPin 2 ekaa pykälää, Diversity ja Inclusioni, ja Inclusion parhaimmillaan, se keskimmäinen osa sitä on sitä, että tulee niin kuin ylhäältä annettuna, että esihenkilö kertoo työntekijälle, että hei, tämä on se sun palikka. Tämän takia me tarvitaan sut. Ja työntekijä itse tuo alhaalta ylöspäin oman osaamisen, vahvuuspotentiaalin, motivoitumisen. Eli ne kohtaa toisensa siinä inclusion-vaiheessa. Sitä on se inclusion. Sulla oli Tuomas Johannes joku sanakin tälle. Miten sä äsken sanoit tämä inclusioni? Mukaan ottaminen. Eli tulee selkeä konkreettinen, niin kuin, että hei, tämän takia me tarvitaan sua täällä tässä organisaatiossa. Ja työntekijä itse miettii, miten hän pystyy pistämään parastaan omalla osaamisella, omalla motivaatiolla. Kuuntelun taito kertaantuu täällä. Tässä mennään vähän eri näkökulmasta tähän kuuntelun taitoon. Mä kohta näytän seuraavan dia, jossa voitte keskustella siitä. Mutta tämä, mistä mä rakastan, osoita omat puutteesi. Arvatkaa, onko ollut eteläpohjalaiselle miehelle vaikeaa, kun ei meissä mitään vikaa ole tietenkään. Mutta mä oon oppinut sen. Mä oon noin 15 vuotta sitten tajunnut tämän asian merkityksellisyyden. Tuossa kun mä luin, silloin kun mä tätä kirjaa kirjoitin, niin mä tein tosi paljon akateemista stadia ja löysin Amerikasta tutkimuksen, jossa todettiin, että tämä haavoittuvuuden osoittaminen on itse asiassa yksi tärkeimpiä esihenkilötaitoja. Se sana on vulnerability. Kuka osaa ääntää sen paremmin kuin minä? Vulnerability. Ääntäkää joku paljon nätimmin. Vulnerability. Joo, just. No sieltä se tuli paremmin. Ota mikrofoni. Yksinkertaisesti vulnerability. Vulnerability, eli se menee vähän A:n puolelle. Joo. Eli se on yksi tärkeimpiä esihenkilötaitoja. Että sä tosissaan osoitat, että sä oot inhimillinen. Säkin voit tehdä virheitä.
Eli semmoinen tietynlainen niin kuin virheiden tekemisen mahdollistaminen, ja se lähtee siitä esihenkilöstä. Jos esihenkilö on aina se kovis, joka ei tee virheitä koskaan, se organisaatio elää pelon kautta. Ja pelko on yksi suurimpia energian syöppöjä, mitä meillä on. Meillä on valitettavan paljon suomalaisissa organisaatioissa tätä pelon kulttuuria. Sinäkin kun valmentajana teet, niin olet varmaan huomannut, että tätä on valitettavan paljon. Nyt mä laitan sen dian, joka olkoon tänään nyt viimeinen keskustelu rupeama. Kello on 13.48. Otetaan se 5 minuuttia, sitten nostetaan muutama juttu ja jätetään se 5 minuuttia loppukeskustelulle. Eli mikä saa sinut itsesi kokemaan tätä tunnetta, eli arvostetuksi tulemisen tunnetta? Milloin viimeksi aktivoit toisen henkilön tai henkilöitä osallistumaan johonkin yhdessä tekemiseen? Osaatko kuunnella aktiivisesti? Mä en avannut tätä. Nyt tässä tulee se kohta. Mitä onkaan aktiivinen kuuntelu? Se on ihan uusi taidonlaji. Uskallatko paljastaa omaa haavoittuvuuttasi toisille? Mikä siinä arveluttaa eniten? Muun kuin se eteläpohjalainen. Siellä voi olla jotain muutakin. Hei, olkaa hyvät, taas 5 minuuttia keskustelua. Saadaanko taas yleisön mikrofoni kiertämään? Mä esitän pari kysymystä yleisölle, että oliko se mikrofoni siellä saatavilla. Ensimmäinen kysymys jollekin rohkelikolle, joka uskaltaa sanoa, että mikä sua eniten arveluttaa oman haavoittuvuutesi paljastamisessa muille työyhteisössä? Siellä oli käsi pystyssä. Joo, mä ainakin itse huomaan, että se mitä säkin mainitsit, että ihmiset on erilaisia. Että tavallaan varmasti niin kuin monet meistä ymmärtää sen tunteiden tärkeyden, kun on tänne tullut. Mutta sitten on myös iso joukko niitä henkilöitä, jotka on tosi asiakeskeisiä. Niin ne on valitettavasti tuolla jossain muissa saleissa niin tällä hetkellä. Joo. Niin se on se mun mielestä se mielenkiintoinen pointti. Mä huomaan, että palaan ihan jokaisessa asiassa siihen, että miten niin kuin hoksautetaan tietyllä semmoisella ystävällisellä keskustelevalla tavalla tästä asiasta. Niin se on se ydin mun mielestä. Joo. Ja siinä ehkä palataan just mitä sitten niin kuin Johannes sanoi, että miten voidaan tavallaan se havainnon ja sitten vasta sieltä pikkuhiljaa sinne tunteisiin Kyllä. pureutua sieltä. Joo. Kiitos. Ja tässä on nyt tärkeää ymmärtää, että tuo psykologinen turvallisuuden tunne, se ensimmäinen vaihe pitää ikään kuin olla jo olemassa. Muuten sä et pääse tätä tasoa tekemään, koska jos sä nyt täräytät ensimmäisenä tämän, niin se voi olla, että ne kovikset siellä sanoo, että no ei tosta kyllä ole johtajaksi nyt ollenkaan tosta tyypistä. Tässä oli 2 viikkoa takaperin oli mielenkiintoinen somekeskustelu siitä, että saako kansanedustaja tai ministeri itkeä. Saatoitte joku seurata sitä ja musta se karkasi ihan käsistä se keskustelu mun mielestä jossain kohtaa. Ihmisiähän hekin ovat oikeasti. Hei, sitten minulla toinen kysymys vielä tähän. Mä haluaisin itse asiassa tuosta aktiivisesta kuuntelusta. Kuka haluaisi kertoa hyviä esimerkkejä, mitä on aktiivinen kuuntelu? Mä annan itse vinkkejä tuossa sitten vielä lopuksi siihen. Täällä olisi käsi Sarilla pystyssä. Kato, yhden nimen on jo, sinun ja Johanneksen nimen olen jo oppinut. Ei mitään anteeksi pyydeltävää. Aktiivinen kuuntelu on ainakin mulle sitä, että mä kuuntelen ihmisen sanoja, mä kuuntelen sanojen takana olevia ajatuksia, tunteita ja mitä ne herättää siinä henkilössä. Joo. Ja sitten mä tarkistan vielä häneltä, että kuulinko mä oikein. Joo, kiitos. Erittäin hyvä vastaus. Ja nyt mä annan simppelit 3 tasoa, kun sä mietit, mitä aktiivinen kuuntelu voisi olla. Että se ensimmäinen taso on, että sä ymmärrät. Eli tee niin kauan tarkistavia kysymyksiä, vaikka se kerro lisää tai jotain muuta, millä sä saat selvyyteen. Ja esimerkiksi semmoinen, mikä on hyvä tarkistuslause, ymmärsinkö Sari oikein, että... Eli niin kun, että sä itse puet sanoiksi sen, mitä sä oot kuullut. Se on se eka taso kuuntelua. Aktiivisen kuuntelun toinen taso on, että sä alat ymmärtää niitä tunteita, mitä se toinen ihminen kokee. Eli se on vielä kuitenkin ymmärryksen tasolla oleva, että sä ymmärrät sitä, että nyt toi Sari käy tällaista tunnekokemusta läpi ja mä ymmärrän, että hänellä on nyt niin kuin joku tunnetila päällä. 3. syvin taso, mennään jo sinne niin sanotun empatian puolelle, mikä on sekin taito. Sä koet niitä tunteita, eli mä alan kokeen sitä tunnetta itse, mitä sinä koet kertoessasi mulle. Silloin ollaan hyvin syvällä aktiivisessa kuuntelussa, eli 3 tasoa. Ymmärtäminen, tunteiden ymmärtäminen ja se tunteiden kokeminen.
Siinä on huikeasti, ja kun kaikki nämä on opeteltavissa. Ja aktiivinen kuuntelu vielä kaiken lisäksi. Mä annan hyvän ystäväni Toni Dunderfeltin ohjeen. 30 sekunnin sääntö. Pidä turpas kiinni 30 sekuntia. Kokeilkaa, se on helkkarin pitkä aikaa. 30 sekuntia sä vaan kuuntelet sitä toista, kaikki aistit auki. Voin kertoa, kun mä oon tätä opetellut, se on pitkä aika. Hei, näihin kuviin, näihin tunnelmiin, nyt mä annan hosteille mahdollisuuden jututtaa teitä ja mä oon täällä vastaamassa, mikäli sit tosta piti mennä mustaksi, näin se menikin. Hei, kiitos teille kaikille mielenkiinnosta, olkaa hyvät herrat tässä sitten. Niin, onko vielä Jarille kysymyksiä? Tuleeko? Johanneksella on vielä. Joo, mulla oli vielä tuohon haavoittuvuuden osoittamiseen. Mä huomaan, että se on itsellä vähän sellainen mutkikas aihe, tai että tuntuu, että se on siis semmoinen asia, mitä selkeästi tarvitaan, mutta mä myös koen, että mä koen myös sit tavallaan sen, että jos se viedään tosi äärimmäisyyksiin, niin mä koen sen, että se saattaa rikkoa luottamusta, jos sä yhtäkkiä läväytät hirveästi tavallaan omia heikkouksia jonkun kuuntelijan syliin, niin se on yhtäkkiä tavallaan sillä tavalla sä sysäät myöskin aika paljon vastuuta sille toiselle henkilölle. Niin onko sulla hyviä vinkkejä, miten tavallaan navigoit sitä, että mikä on se niinku sopiva määrä missäkin kontekstissa sille? Mä otan esimerkin kautta. Mulla oli Nokiassa mun haasteellisin ryhmä, mitä mä lähdin johtamaan. Siinä oli 7 seniorimanageria. Mä olin just saanut hienon dirikka-nimityksen ja tosi kovia luita. Mä olin niin kuin järjestään 10 vuotta nuorempi kuin nämä muut ihmiset siinä ryhmässä. Niin mä huomasin sellaisen, että ne ei ollut nöyriä alkuunkaan. Ne oli kaikki niin ammattilaisia siinä hommassa, että tällainen nuori pojankolli tulee niiden pomoksi. Niin mä tein semmoisen, että kun meillä kerran viikossa kokoonnuttiin, niin mä vaadin jokaisen kertomaan viikon mokan. Joka ikinen kertoi jokaisessa palaverissa viikon mokan. Olipahan muuten aika nöyryttävä kokemus. Me muutaman kuukauden jälkeen alettiin nauraa niille asioille. Mutta sitä ennen se oli sellaista tiukkaotsasta hommaa, että kukaan ei niinku ollut tehnyt koskaan mitään virheitä. Mä voin sanoa, että mun kallein virhe Nokiassa maksoi 10 miljoonaa euroa firmalle. Onneksi sain jatkaa työssäni. Se oli siis mun moka. Yksi tehdas pysähtyi liian pitkäksi ajaksi. Mutta niin se oli moka. Se oli viikon moka, se oli vuoden moka. Tässä on kuitenkin selkeästi vielä työkonteksti. Joo. Toi on aika siellä turvallisella alueella, että asioista tullaan mokattu töissä, mutta mitäs sitten tavallaan, saako siitä mennä pidemmälle? Kannattaa miettiä tarkkaan, että kuinka paljon sitä ikään kuin koko elämää tuo siinä työkontekstissa mukaan, että sun pitää tunnustella. Sieltä se alkaa sitten selviämään. Tämähän on aihe, josta me voitaisiin jatkaa ihan loputtomasti. Nyt niin kuin, hyvä nosto, kiitos Johannes. Hyvä. Hei, omasta puolesta. Onko vielä? Mulla on nimittäin yksi. Sanoit Jari, että et ole robottiyrityksiä konsultoinut. En niitä robotteja. Niin, mutta mä oon tässä viime viikkoina itse asiassa kokenut aikamoisen tunnemyrskyn tai ehkä vaimo enemmänkin, koska ne jakelurobotit on niin söpöjä. Eli tavallaan se... Näin Spektrin pihalla niitä tuossa joo, kyllä. Ja siinä on mun mielestä niin kuin aika jännittävää dynamiikka. Toki he on tarkkaan sitä miettineet, mutta että entäs kun se toinen vastapuoli ei olekaan ihminen? Siinä on mun mielestä vähän lisää. Sä olet. Onko näin? Mutta hyvä. Kiitos Jari. Kiitos.